Team Westside-baarin ja voimaharjoittelu.net foorumin vetotyö ja vastusharjoittelu DVT:lle. Tarkoituksena on esitellä vetokumien ja ketjujen käyttöä eri voimanostomuodoissa sekä apuliikkeissä sekä erilaisissa laitteissa että kehonpainolla ja vastuskumien avulla tehtävissä liikkeissä. Ensimmäisenä jalkakyykky. Ja kumit voidaan kiinnittää alhaalta käsipainoihin, ylhäältä tankoon yleensä ensimmäisenä ja sitten vasta levypainoja. Voidaan käyttää tämmöistä kiristintä, joka saa kumin kiristymään siten, että siellä on vastusta riittävästi myös ala-asennossa. Mikäli jossain nosto-osassa kumi pääsee löystymään, saattaa seurata jopa vaaratilanteita. Ja tällä tavalla kiristämällä, kiertämällä kumi tämän kiristimen keskiosa ympärille, saadaan sitä lyhennettyä niin paljon, että siellä on riittävästi vastusta myös ala-asennossa. Näin. Ja sitä päästään säätämään sitten, halutaanko löysää alas, ylös, mutta yleensä keskiosalle säädetään tämä. Ja tuloksena on näillä sinisillä vetokumeilla vastusta 50–70 kg ala-asennossa ja vastaavasti yläasentoon aina jostain 70–80 kilosta jopa 100 kiloa ylimääräistä kuormaa siitä. Pitää asentaa siten, että nostettaessa vastus on kohti suoraan. Mikäli otetaan taka-askelia eli pakitetaan, tulee kumien kiinnitysala siirtää sen verran, että nostettaessa vastus on pystysuoraan.